User joined your channel. Äijät hei. Ois tota noin niinku Alfa 1 hakusessa. Mulla tuli ei serroria sun muun. Nollaan tässä 110 pisteellä. Eli Alfa tukee Bravo-yrityksen melkein suoraan Nortti. Eli jatko tästä Northwestiin suurin piirtein. Okei, okay. Joo. Voi vittu, et mikä teillä kesti? Voi vittu. No niin. Joo, liitty jo. Se on tässä. No missä päin Bravo menee tällä hetkellä, onko mitään tietoa? Saatko selvitettyä, missä Bravo liittyy? Tuossa menee Northeastissa jotain porukkaa. East suunnassa 50 näkyy äsken liikettä. Meni tonne noin Eastin suuntaan. Joo, mäkin näin. Sitten kun ei näe. Nyt joo, siellä on tuo North Eastissä omin. North Eastissä no, oman jalkaväkeen. Onks kuka katso sitä vestiä? On kattomassa. No hyvä, hyvä. Punainen maa, punainen maa. Tulee korkua lähellä. Mike 8 vihollista, eli Nordi itse jossain vihollista. Mike 8 vihollista. Joo, sain. Pysytään. Onks tuo äijä tuolla Northwestissä toi ihan kunnossa. Tää mei... joo. Sä voit mennä vahvistaa sitä vestilaitaa. Joo. Moro. Moro. Vittu, mä pelästyin tuolla, kasvaa jotain hamppua ja se heiluu tuon tuulessa, niin se tuli tuolta puun takaa silleen ihan kuin joku pelaaja. Stickmaster, näkyykö mitään? Ei yhtään mitään. Pelästyin kukkasta tuossa aikaisemmin. Pelästyin kukkasta. No vittu, ne heiluu tuulessa ja sivusilmällä katselin, että sieltä tulee puun takaa vihu. Älyttävästi heiluu mä kukkana. Joo. Oh. Se on hyvä tarkka silmä, niin huomaa kaikki on tos meistä Eastiin päin, ne on omat ryhmät tonne viinakenttään asti. Ootellaan tässä Bravo. Mä odottelen vaan sitä, että mä pystyn kattomaan se replayn tuo tämän jälkeen, että monenko vihollisen ohi mä oon mennyt, kun mä tulin tuolta perästä. Vaan
Vaunuun. Johannes Vaunuun. Juttila. Vaunuhun. Mä menisin. Aha, voi vi... No nyt varmaan tää. No se on vittu tämäkään nappula. Noni. Sano toisit kun puolet jalkaväestä kai häviää sinne katolle. Ei se täällä meitä hidasta tätä sisällä. Niin. Se on puhuen huolehdittava näistä taistelijoista. No, kiitos, kiitos. Pitäisikö näistä sisäpeileistä nähdä jotakin? Kaunista maisemaa, mikä heilu. Joo. Tää on tai idyllinen Tsernorus lähiö, mikä näkyy tosta. Punainen jalkautus. Jalkautus. Punainen Nordmenskien, Nordin yhteenpäin suojaus. Nordissa on. Toista. Nordissa on omia Nordvestissä. Vestien, okei. Okay. No, Vestien. West, Nordvest. Siinä tulee luotia lähellä. Joo, tracereita menee tosta noin. Vestin puolelta. Odotais mä käyn sano. Kuinka pitkälle sä menit? Tää koko.
User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. Viuhu tähän lähelle, mutta vaikuttaa siltä, että ei tuu niinku meihin päin. Tulee vaan luodit tähän lähelle jostain tuolta Northwestista. User joined your channel. Tää on aika lähellä. Meno on se, että lähelle viuhuu, mutta vihollista ei enää. User left your channel. User joined your channel. Saatana menee pään yli vinkuu vaan. Sitten vaan vesteen punainen. Tässä.
Au. Liikkukaa kiertää jalkaväkeen, että on kunnossa. Au. Onks ne tossa edellä? Missä suunnassa ne on? Nortis. Onko Rontala kaikki? Ok. Joo, Nortissa oli omia. Joo. Oliko tässä kaikki ok? Mursakki. Kaikki ok. User left your channel. User joined your channel. Pikku. Oop. User left your channel. Isät menäs. No ei, mä kattelin loppujaumia, mä löysin vaan kaksi. User joined your channel. Ai siis meidän punaisen aamuun. Niin. Tässähän meidän. No tässä on ollut ainakaan kenelläkään ilmeisesti hätää. User left your channel. Koko ajan viuhuu pään yli. User left your channel. Kukas tää? Norskeloperk. Norskelo sinne meni. No, entinen norskelo. User joined your channel. User left your channel. User left your channel. Joined your channel. Just kolme kertaa. Tarvitsisin varmaan morfiinia ja verta jotain. Vaan vähän kivuissani. Ai, sun ainoa ongelma on tällä hetkellä tuo kipu, elikkä pistetään siitä. Noin. Mä nyt katon vielä, varmistan tuo. Mä oon nyt ottanut aika monta kertaa osumaan, niin musta tuntuu, että saata hyvinkin tarvii vertaa.
Onks se tää anna mulle vittu mahdollisuutta? Vittu, mä diagnosoin sit. Teidän pitäis tulla, et lost blood, bla bla bla. Oli vaan lost on blood. Joo, no kun meillä on ylimääräisiä, vaikka kun oot sä yhden heittää mun, niin mä en pyörä heti seuraavasta osumasta. Ei sit haittaa missään tämmössä. Joo, mutta tää ei jostain syystä anna mulle sitä vaihtoehtoa kattoo tota noin blood pressuri. Okei, aloitaan. Onko sillä OG roundilla etelään 75 metriä tuolta R5? Puolas välissä. Jaksoidessa niin sä näet suoraan siitä, kuinka paljon sä oot menettänyt verran. Onko se sanoo vaan, että lost some blood? Joo, se sanoo vaan sen. No. Joo, no ja ne, ketä oli muu? Onko jollain muulla tarvetta? Joku sanoi, että tarvitsee. Joo. Suunnassa 10 tai 30. Suoraan Norttiin tai Norttiin. Mistä se puree? Puran on tässä. Missä? User left your channel. Häyrynen. Hei, voiko antaa tulikomentoja? No tossa oli äsken vihollista, mutta ei sinne enää vihollista. Ja nyt liikkuu tänne. Oho! Joo, ollaan tälleen. Joo, aina kuoli. Tossa Bravo 1 vaihe 3, siitä ei tule lähtöä. Saiko valtu? Joka aika paha. User joined your channel. Mitä me vittua toi rauti tekee? Ok. Enää aputa, missä tuo... missä Taini on? User joined your channel. No vittu kun on näin. Joo, joo, missä Taini? Voitko sä pyytää sen savun nyt siihen kohteelle ja mennään vaan yli? Me vähän lähetään. Tai teidän voit pyytää, kun me kahdetaan. Siinä saa. Missä Valtteri on? Taini. Taini. Missä liiduu Valtteri? Onko se vaunu otti osumaan? Mä ajattelin, että tarvitseeko ne tuo... Että tarvitseeko ne medikki? Tarviiks vaan medikki? USMTK on mennyt. Se on tässä vielä, tässä näin. Mun edessä. Äläpä sinä ota. Ei, mä koitan vaan saada silmiä tuohon suuntaan. Kuiti. Paras plääni on, kun ei oo plääni. Vihollisen vaunu Nortissa suuntana 10 apauttia rallaa. Miehistön kuljetusvaunu metsän laidassa.
Kuuliko? Vihollisen vaunu liikkuu vielä. Liikkuu suuntaan west. Tällä hetkellä kompassi numero 0. Lähtee karkuun. On tuo karhun logo täällä näin perässäkin. Mä voi vittu taas vaunun päin. User left your channel. User joined your channel. Ei vittu. User joined your channel. No niin. 20 minuutin varoitus tullut joku 30 minuuttia sitten. No niin. Kiitos. Se kohtaa me mennään nyt. Onks tää M5? Ollaan jäntineellä se juuri puolella. Niin kartassa näkyy toi taikatepsikenttä. Aa joo tuolla. Mihin me ollaan menossa? Ilmeisesti jäänkin kolmosen. Tai. Saatiinko se... Saatiinko me sen vaunu tuhottuun tuolla R6? Mitä? Tuhottiinko me sen vaunu tuolla Romeo 6 suunnalla? Ei mun mielestä saatu sitä varsuutta. Se tuli vissiin haastamaan uudestaan. Ilmeisesti toinen bemmi ampui sitä. Saa olla aika kova marsu, että saa kyllä se vissiin jostain sivusta saattaa mennä läpi semmoista. Muuten pitäis olla pysyä. Kyllä tää marsu pitäis voida. Siinähän haastaa KK-lä. User left your channel. Purenee jalka. Alkautus. Nordvestissä palaa sitten joku. Tuolla pari sydämetriä tässä. User left your channel. User joined your channel. Onko saa omaa joukkuetta edessä? Onko siinä omia edessä tuolla? User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. Mikäli jos ei siellä on, niin sit siellä on vihollista, meinaan sen näkyy äsken porukka. User left your channel. User left your channel. Runevaunu. Runevaunu.
Vittu riding back. Nordvestiin menee jo vaan. Nyt lasi. Ne on oikean idolin. Kiitos. Kohteelle, kun mä hyökätän. Kympi onko kohteella siis hyökätäistä. Ok, onko siellä mitään omia sillä alueella? Mennä vielä. Ei tieto. Race. Nyt suoraan Norttiin karttiin. Ok, mennään lima 6, lima 7. Ei oo tietoa, onko omia siellä. Niin, sitten kun tulee jalkautus, niin äkkiä vaan ajanutaan vaunusta. Tarkistakaa kohteet. Seiniin vaan kiinni ja joo, kattokaa mitä on. Käytä savut sitten tossa, kun päästään tänne. Hurraa! Savut sitten, kun ollaan kohteella. Muistaako joku, onko se G? On se G, ne kautta. Shift G vaihtaa multa, nyt on aattiin tyyppi. Et älä räkää meitä heti alkuisesti. Ennen. No niin, aletaan olla lähellä. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. Se nauttii taas siitä, että äijä tulee rappusia alas, vaan tulee ja meikäläisellä lagittaa, jotta ei pysty vastaamaan tulee ja kuolee siihen.